Lukiosta Lontooseen podcast jakso numero 10. Ja tässä podcast-jaksossa me puhutaan siitä, että minkälainen mun elämä on ollut Suomessa, kun mä oon ollut peruskoulussa. Ja voidaan ottaa tähän vähän kymppiluokkaakin mukaan. Eli koska mulle kymppiluokka oli semmoinen siirtymätila ennen kuin mä menin lukioon. Ja pieni disclaimeri tässä kaikille, että tää tulee olemaan viimeinen jakso nytten ennen kuin täällä menee viikon tauolle, sillä mun ääni, huulet ja kurkku on niin kipeä, että mä en vaan pysty kuvaa teille jaksoja. Mutta mitä mä teen tämän viikon aikana on se, että mä tuun ostaa mikrofonin. Eli kun me palataan lukiosta Lontooseen podcastiin jakso numero 11, niin mulla on mikrofoni, mikä tarkoittaa sitä, että mun äänenlaatu pitäisi olla vähän parempi, ainakin mä toivon näin. Mutta katsotaan miten menee. Mä hörppäsin tästä vähän Pepsi Maxia, kun tää vielä on kylmää. Mä haluan vielä tässä pahoitella kaikille teille, niille, jotka katsoi sen mun edellisen jakson, missä puhuin Donald Trumpista ja hänen ajamastaan politiikasta, miten se vaikuttaa maailmaan, niin mä oon pahoillani. Koska mä oon mainostanut Growtopiassa, niin mitä tää tarkoittaa on se, että monet mun kanavan katsojista on aika nuoria. Ja mä oon kuullut jotain semmosia huhuja, että alle 10-vuotiaat ei tiedä, mitä on sarkasmi. Ne ei pysty ymmärtämään sarkasmia. Ja mä sanoin siinä jaksossa tosi paljon kaikkea, tosi ääriajattelua ja ekstremististä puhetta multa. Ja jos te olette tosi nuoria siellä, niin mä tajusin vasta jälkeenpäin, kuinka paha virhe se oli. Mä oon pahoillani siitä. Mutta eiköhän mennä tämän vähän rennomman jakson pariin. Niille, jotka kuuntelee tätä vaikka kuulokkeista, niin te voitte kuunnella tätä samalla kun te nukutte tai urheilette, koska näitä mun pitkiä, turhia podcast-jaksoja ei kannata katsoa suoraan ruudulta. Se vaan vie aikaa, eli multitaskatkaa please. Mutta nyt 2,5 minuuttia mennyt, mennään suoraan itse videon pariin. Eli voidaan aloittaa siitä, kun mä täytin 7 vuotta ja nyt oli aika lähteä ykkösluokalle, eli ensimmäiselle luokalle koko mun koulu taivareella. Se ei ollut varmaan sana, mutta pahoittelen. Ykkösluokalla meillä oli aivan mahtava opettaja. Hän oli semmonen hyvin iäkäs. Olisiko jotain ollut 70 ollut jo, että hän taisi olla jo eläkkeellä ja hän vaan halusi opettaa opettamisen takia. Ja mun on pakko antaa propsit hänelle, koska hän oli yksi parhaista opettajista, joita mulla on koskaan ollut. Vaikka totta kai ykkösluokalla se opettajan opetus ei olekaan välttämättä semmoista superintensiivistä, mutta hän opetti mulle monia tärkeitä asioita ja yksi niistä oli semmonen teko, että jos joku kiusaa, niin sitten vaan laitetaan tämmönen käsi eteen ja sanotaan, että lopeta, tuo ei ole oikein. Ja sitten kaikki ongelmat ratkaistuu. Mä en tiedä toimiiko tää enää nykyajan Suomessa, mutta ainakin silloin kun mä olin pieni, niin liikettä tuli pari kertaa käytettyä. Ja arvatkaa mitä, se toimi. Se oikeesti toimi. Mutta me puhutaan jostain 2010 vuosiluvusta, että se oli eri aika, se oli eri paikka. Meillä ei ollut edes älypuhelimia siihen aikaan, kun mä olin ykkösluokalla. Ja älypuhelimista puheen ollen, mä taisin saada mun ensimmäisen älypuhelimen kakkosluokalla, kun mä olin... Olisinko mä ollut 8-vuotias, kakkosluokalla 8-vuotias, jotain sellaista. Ja se oli tosi mielenkiintoista aikaa saada se ensimmäinen älypuhelin käteen. Oikeastaan mä haluaisin nyt valehdella teille, mä taisin valehdella. Mun ensimmäinen puhelin oli oikeastaan näppäimistä puhelin, mutta mä sain siitä heti melkein pari viikon päästä ensimmäisen älypuhelimen Samsung Galaxy Trend. Samsung Galaxy Trend. Se oli semmoinen tosi pieni puhelin. Siinä oli kosketusnäyttö, siinä oli perus
YouTube, siinä on niinku Androidin käyttöjärjestelmä ja tälleen. Mutta se oli niinku sitä älypuhelimien alkuaikaa. Ja mä hörppäsin vähän taas Pepsi Maxia, mun kurkku on ihan hiton paskassa kunnossa. Mä pahoittelen, jos mä ääni kuulostaa hiton perseeltä, mut varmaan jaksossa 11 sitten mikrofonin kerran mun ääni on vähän parempaa kuunneltavaa. Pahoittelen. Eikä mun ääni oikeesti mennyt hiton mankeliin. Mutta okei. Nyt mun ääni toimii taas. Yes, saatiin se kuntoon. 3. luokka. Mennään vaikka 3. luokkaan. Syy miksi mennään luokka-asteita nyt näin nopeasti johtuu siitä, että kun mä oon ollut 1. ja 2. luokalla, ei ole hirveästi tapahtunut mitään. Ei ole tapahtumia, mihin me ollaan saatu osallistua, eikä ole hirveästi ollut mitään retkiä, mitä olisi jäänyt mieleen. Ei niinku tapahtunut mitään, se oli vaan opiskelua, jos edes sitä. Tosi paljon me tehtiin käsitöitä ja tälleen päin. 3. luokalla meillä vaihtui opettaja. Ja tää opettaja oli sitten meillä aina 6. luokkaan asti. Ja ai vitsi nää hiilihapot. Mä varmaan lopetan Pepsi Maxin juomisen. Mutta tää opettaja, tää ei mun mielestä ollut ihan yhtä pätevä kuin se meidän alkuperäinen opettaja. Mutta hän oli tehnyt tutkinnon Australiassa, mikä oli tosi semmoinen uniikki juttu. Musta tuntuu, että monet niin kuin ala-asteopettajat on ihan Suomessa vaan tutkinnot suorittanut, että se oli ihan mielenkiintoista perspektiiviä saada häneltä. Nämä molemmat opettajat oli siis ihan naisopettajia ja meidän koulun kaikki opettajat oli niinku aika naispainotteisia, että meillä taisi olla 1 tai 2 miesopettajaa ja sitten rehtorikin oli muuten nainen. En nyt tiedä, oliko tässä nyt jotain tämmöistä salamyhkäisyyttä, mutta naispainotteinen koulu. Mä en aio kertoa, missä tää sijaitsee, ihan vaan sen takia, että antakoon lapset leikkiä rauhassa. Mä oon kertonut mun lukioiden nimiä, mutta lukio on lukio, siellä opiskellaan. Mä en halua kohdistaa alaikäisiin lapsiin mitään sellaista pientäkään mahdollisuutta johonkin väkivaltaan, että antakaa lasten leikkiä, okei? Antakaa lasten leikkiä ja opiskella. Mutta joo, siinä oli ihan kivoja hetkiä se 3 vuotta. 4. luokalla meillä oli ne Finlandia-tanssit. Finlandia-tanssit on jotain sellaista, mitä mä en nyt tiedä, onko se joku pääkaupunkiseudun juttu vai Helsingin juttu, mutta me siis harjoiteltiin 4-luokkalaisina tansseja niin kuin saman pituisen vastakkaisen sukupuolen parin kanssa. Ja sit kun sitä oli treenattu joku 8 viikkoa, niin sitten lähdettiin Finlandia-talolle tekemään ne esitykset. Ja se oli aika semmoinen uniikki muisto ala-asteiältä, että siinä tuli semmoinen fiilis, että mä olisin joku niinku vähän vanhempi. Et ei tullut se, että jotenkin mä unohdin sen, että mä oon joku 4-luokkalainen. Et se oli semmoinen aika niinku kypsä fiilis. Tai no, mitä mä koitan sanoa on se, että 4-luokkalaiset yleensä on aika semmosia niinku kitiseviä, ärsyttäviä tyyppejä, jotka sanoo, että ne opiskelee, mutta ne ei oikeasti opiskele. Ja kun me päästiin sinne Finlandia-talolle tanssimaan, niin se tuntui tosi semmoiselta, että nyt muhun on laitettu lisäarvoa. Ja se oli supermahtavaa aikaa. Se oli semmoinen ilta, mikä me sitten vietettiin siellä Finlandia-talolla. 5-6 luokalla sitten opiskelu alkoi intensiivistymään. Eli meillä oli kokeita nyt niinku ihan niinku monisteeseen.
Ja koealueet isoni, ne vaikeutu. Matematiikka vaikeutui. En mä tiedä, oliko se siihen aikaan mulle vaikeeta. Oli se matematiikka niinku vaikeeta, mutta se varmaan lähinnä johtui siitä, että mä en koskaan opiskellut. Ei välttämättä sen takia, että mä en oikeasti osannut. Ää, Toivottavasti te ymmärrätte, mitä mä koitan tarkoittaa. Yleensä lapset ei oikeasti opiskele. Me ollaan ala-asteella ja jopa yläasteella, mutta tosi moni ei vaan opiskele. Me leikitään, pelataan, vietetään aikaa kavereiden kanssa, käydään ulkona, koitetaan aikuistua, löytää meidän tyylejä ja löytää itsemme, ymmärtää mitä me halutaan meidän tulevaisuudelta. Ja niinku opiskelu ei välttämättä ole semmoinen prioriteetti yläasteella tai ala-asteella peruskoulussa, mutta mutta, ähm, mutta se vaikutti mulla sitten sen verran, että keskiarvo ei riittänyt lukioon, vaan jouduin kymppiluokalle sitten siitä suoraan. Se oli yksi mun elämän surullisimpia hetkiä ja myös semmoisia pieniä käännekohtia mun elämässä. Mutta joo, viitos-kutosluokka ei siellä nyt ollut mitään hirveän ihmeellistä, että kokeet vaikeutu ja tehtiin muutama retki. Muun muassa kutosluokalla me mentiin tilausbussilla Kannistan kotieläintilalle. Me maksettiin siitä joku 6000 euroa, mitkä me oltiin itse kerätty. Come on, me oltiin tehty duunia. Meidän luokka oli kerännyt tämän 6000 euroa. Ihan itse. Ja mitä me tehtiin? Me myytiin jotain muffinsia tai jotain jossain hiton kauppakeskuksessa, mikä oli siinä meidän koulun vieressä. Ja ihan hyvin se teki rahaa ja oltiin siellä muutama päivä ja kerättiin nämä rahat. Otettiin meille se Kanniston kotieläintilareissu, mentiin sinne. Me taidettiin olla siellä joku, mä en muista oliko se joku 4 päivää. Se taisi olla 4 päivää, mä otin siellä 4 päivää. Ja me yövyttiin semmosissa niinku perus semmosissa huoneissa. Mä olin muutaman mun hyvän ystävän kanssa. Se oli ihan kivaa aikaa. Jotain semmoista, mitä mä en ollut koskaan kokenut ennen. Sitten siellä oli mahdollisuus käydä saunassa ja uida ja tälleen. Se oli semmoista niinku, se oli semmoinen niinku, kuvitelkaa semmoinen hyvä mökkireissu teidän parhaiden kavereiden kanssa. Se oli niinku semmonen. Ja joo, se oli super semmonen, se oli niinku loma. Se oli niinku loma kouluajalla. Se oli super mielenkiintoista. Ja sitten vielä kutosluokan päätteeksi me käytiin Tampereella Särkänniemessä. Särkänniemessä käytiin. Se oli ihan kiva juttu. Mutta kyllä mä nostaisin ton Kanniston kotieläintilareissuun ehdottomasti meidän parhaimmaksi retkeksi. Jos ala-asteelta pitäisi nyt vielä jotenkin yhdistää tähän jotain semmosia hauskoja juttuja, niin mulla on muun muassa ollut muutama päivä, tai semmonen niinku tietty päivä ala-asteella, että mä oon lähtenyt kouluun ja mä oon unohtanut koulurepun kotiin. Sitten mä oon mennyt sinne välituntipiha-alueelle ja mä oon ollut silleen, kaverit kysyy, että hei, missä sun koulureppu on? Sitten mä katon taakse. Ei jumalauta, ei vittu, mulla ei oo koulureppua. Mä jätin sen kotiin. Ja sit se on hiton nolla tilanne. Mä en halua skippaakaan koulua, niin sitä menen vaan oppitunnille. Opettajakin huomaa, että mulla ei koulureppua. Ja se on aivan kamalaa ja noloa ja tälleen. Kyllä mä sen päivän selvisin. Mutta olihan se vähän hiton noloa. Mä koen, että ei kukaan niinku reagoinut siihen luokassa hirveän voimakkaasti, mutta mä tiesin, että mä mokasin ja se oli aika pettymys. Ja oikeasti se oli aika paha tilanne. Se oli aika paha tilanne. Jos mahdollista, niin välttäkää please tommoset, koska joo, me ollaan lapsia, tai siihen aikaan, mutta koitetaan olla parempia, okei? Koitetaan olla parempia. Tämmösiä niinku kömmähdyksiä on käynyt ala-asteen aikana,
Muun muassa mä oon tehnyt jonkun toisen kuvistyötä ja sit mä oon itkenyt, että ei vitsi, mä tein toisen kuvistyötä, kun mä luulin, että se oli mun oma kuvistyö. Ja jotain tämmöistä niinku perusjuttuja. En osannut koskaan solmiin kengännauhoja, jos oli jotain lätkää tai jotain, mitä talvella nyt Suomessa liikunnanopettajat yleensä pitää. Kaikkea tällaista. Kaikkea tällaista. Mä olin ihan semmonen niinku normaali, välillä fiksu, välillä tyhmä tyyppi ala-asteella. Et semmonen aika normaali ala-aste oppilas. Mä veikkaan, että nyt olisi hyvä aika siirtyä yläasteeseen. Yläaste oli mulle vähän erilaista aikaa kuin alaaste, mutta ei se mennyt hirveästi sen paremmin, niin kuin jos katsoo, että mä jouduin kymppiluokalle. Mä hörppäsin taas muuten vähän Pepsi Maxia tässä. Mun pitäisi varmaan pestä kohta hampaat, koska mun henki haisee, mikä on ihan hiton ällöä. Siis kuvitelkaa, jos mulla olisi jos mulla olisi joskus naisystävä, niin mä veikkaan, että ei kestäisi edes 20 minuuttia mun seurassa. Mutta joka tapauksessa yläaste. Me puhutaan luokista 7-9, eli siitä niinku yläasteen alusta siihen päättötodistukseen asti. 7-luokka oli aivan mahtavaa aikaa. Se oli ihan parasta. 7-luokka oli paras. Mulla ei ollut yhtään häiriötekijöitä ja kaikki ne uudet kokemukset oli ihan mahtavia. Jännittävät kokemukset, oli myös kivoja kokemuksia ja mä tykkäsin oppia, mä tykkäsin opiskella, okei? 7-luokka oli tosi hyvä luokka. Ja jos mä olisin jatkanut samalla tavalla, mä olisin päässyt lukioon ilman 10-luokkaa. Mut kaikki muuttui, kun mä tulin 8-luokalle. 8-luokalla iski koronapandemia. Mä oon by the way tehnyt jonkun toisen videon koronapandemiasta, että jos haluatte käydä katsoa sen jakson. Korona-aikaan Helsingissä, ainakin tää meidän koulu, meni kokonaan semmoiseen niinku lakkoon, tai niinku, että meillä oli etäopetusta niinku kotoa käsin, ja meidän piti vaan mennä niin opettajien etäopetussivuille ja kirjoittaa chattiin, että paikalla opettaja, ja sitten siinä on niinku kuitattu läsnäolo. Ja se oli sitä koronan alkuaikaa, ja kun se alkoi leviämään niinku Kiinasta muuallekin maailmaan. Opettajat ainakaan meidän koulussa ei hirveästi panostanut meidän oppimiseen. Että ne oli just semmosia opettajia, että hei, mä teen mun työn, antakaa mulle mun rahat. Että ei mua kiinnosta mun oppilaat. Ja mun mielestä nuo opettajat oli tosi idioottimaisia. Niiden olisi pitänyt kiinnostaa meidän oppiminen enemmän. Koska eikö töiden tekeminen ole enemmän kuin vaan se, että mä saan sen kuukausipalkan. Ainakin mä koen näin. Kun mä menen Lontooseen opiskelemaan biolääketiedettä nyt ensi joulukuussa, niin mä aion tehdä siitä työtä niin kuin sydämellä. Että mua ei kiinnosta vittuakaan, saaks mä 3 tonnia kuukaudessa vai 500 euroa kuukaudessa. Ei mua kiinnosta. Mä teen vaikka ilmaiseksi mun työtä, okei? Okay? Koska mä teen sitä sydämellä. Mä tekisin sitä, vaikka mä en saisi mitään. Mutta totta kai peruselämiseen tarvii jonkin verran rahaa. Ja mun omat vanhemmat on bisnesalalla. Joten vaikka raha ei ole prioriteetti mun elämässä, niin mä koen, että mun vanhemmat kokee kärsimystä, jos mä en menesty mun elämässä. Joka tapauksessa ei puhuta nyt edes mun biolääketiedeurasta, okei? Me voidaan keskittyä jossain toisessa videossa asiaan.
Mennään vaikka nyt takaisin yläasteelle, eli koukukasiluokka oli niinku etäopetusta. Me ei tultu kertaakaan kouluun, paitsi vikalla viikolla ottaa kasiluokan todistus. Ja mulla oli se täynnä vitosia, kutosia, taisi olla nelonen ja tälleen. Et se ei mennyt hyvin. Seiskaluokalla mun keskiarvo oli hyvä. Mä olisin päässyt lukioon. Mut kasiluokalla ei mitään. Se tippui ihan täysin. Se meni ihan... Mun keskiarvo tippui jostain 8-6 tai jostain 8-5. Että se jostain 7,5 johonkin 5,5. Ja se oli ihan käsittämätöntä. Ja seiskaluokallahan se koulu oli mulle vielä uusi ja kaikkea, niin mä en osannut toimia siellä yläasteella. Mutta mitä mä koitan sanoa, että noin iso arvosanojen tippuminen, että se niinku opettaja ei kiinnostanut minä. Ne halus vaan omat rahat ja bye bye. Joten mä en tunne hirveästi empatiaa mun yläasteopettajia kohtaan. Mulla oli muutama hyvä yläasteopettaja, kuten luokanvalvoja. Ja oli siellä muutama hyvä opettaja, mutta tosi moni teki sitä työtä vaan rahan takia. Ja niillä oli motivoituneisuutta opettaa, mutta niitä ei kiinnostanut, opitaanko me. Siinä on eroa, siinä on eroa. Joka tapauksessa 9-luokka alkaa, me käännetään sanomalehdellä uusi sivu. Vieläkin on koronaa, mutta nyt meillä on lähiopetusta. Eli vuoden tauon jälkeen me mennään lähiopetukseen 9-luokalla. Mä olin ajatellut, että jos mä panostan 9-luokalla tosi kovaa, niin mä pääsen silti lukioon, vaikka mä mokasin 8-luokan ihan täysin. Mut mä olin tosi väärässä, koska se päättötodistus perustuu 7, 8 ja 9 luokkiin. Ainakin silloin kun mä olin nuori, niin nämä perustu 7-9 luokkiin. Mut mä ajattelin, että jos mä 9-luokalla yritän tosi kovaa, niin mä voin päästä lukioon. Ja mä opiskelin tosi kovaa. Mä huomasin, että mun kaverit oli muuttunut tosi paljon. Ne ei ollut enää samanlaisia kuin 7-luokalla. Monet joi energiajuomia, joillain oli mopoja. Niistä oli tullut tosi villejä. Ja niin kuin niitä ei enää kiinnostanut opiskelu. Ne ajatteli, että jos me suoritetaan tämä koulu huonosti, niin me päästään silti lukioon. Ja mulla ei ollut semmoista tilannetta, koska mä olin suorittanut jokaisen luokan huonosti. Mutta se idea oli niinku siinä, että mun kaverit oli tosi villiintyneitä ja mä en päässyt niistä eroon. 9-luokalla meillä oli terveydentiedon koe, mä sain 9,5 arvosanan. Mä sain myös muista kokeista tosi hyviä arvosanoja, mutta jossain vaiheessa mä vaan tajusin sen faktan, että vaikka mulla oli se rivi 10, niin vaan sen 8-luokan huonon niin kun suoriutumisen perusteella se 9-luokan päättötodistus ei voi enää muuttua niin kuin 7 paremmaksi. Että jos mulla on ollut 8-luokalla terveystieto 5 ja 9-luokalla 10, niin kuitenkin päättötodistuksessa se on maksimissaan 8. Ja kun mä katsoin mun kaikkia arvosanoja, että 8-luokalla mulla oli 4, 5, 6, niin mä en vaan nähnyt. Mä laskin jotenkin, että mä voisin saada 7,4, ja jos lukion ne sisäänpääsyrajat on tarpeeksi matalat, niin mä voisin ehkä päästä Helsingin medialukioon, mutta se oli semmoista toiveajattelua. Kun mä sain sitten päätötodistuksen 9-luokalla, niin mun keskiarvo oli 6,75. 6,75.
Ja se oli tosi kaukana siitä mun 7,4 keskiarvosta, jonka mä oletin itselleni. Ja myöhemmin kun mä katsoin niitä mun papereita ja mun arvosanoja ja opettajien palautteita, niin mä tulin just tähän lopputulokseen, että ei. Mun keskiarvo oli 7,4 ysiluokalla, mutta koska se kasiluokka vaikutti niin paljon mun lopullisiin arvosanoihin, että ne kelas sen mun lopullisen keskiarvon 7,4 6,75. Ja Suomessa on varmaan lukioita, johon mä olisin voinut päästä sillä arvosanalla, mutta ne on pääkaupunkiseudun ulkopuolella. Ja tämän lisäksi mä olin jo tehnyt yhteishaun kuukausia sitten siinä vaiheessa, joten ei ollut enää mitään tehtävissä. Mulla oli tosi surullinen kesäloma. Eli mä mietin tosi paljon, että pitäisikö mun mennä amikseen, kun ei mun elämästä tule yhtään mitään, että mä mokasin kaiken, mä mokasin mun tulevaisuuden kaiken, mulla ei enää mitään. Mä mietin, että meks mä amikseen, mä mietin, että onks mulla edes mitään vaihtoehtoja, että onks amis mun ainoa vaihtoehto, mitä nyt tapahtuu, tuleeko musta roadman tai joku pommi tai mikä musta tulee. Kesän puolessa välissä tämmönen opettaja soitti mulle Stadin ammattiopistosta ja se sanoi, että jos mä tuun kymppiluokalle, niin mulla voi olla mahdollisuus päästä vielä lukioon silleen, että mä korotan mun arvosanoja kymppiluokalla. Tää opettaja, tän äänensävy kuulosti tosi niinku erilaiselta verrattuna mun yläasteopettajiin. Se oli jotenkin semmonen tosi karismaattinen ja auktoriteettinen, vähän niin kuin Donald J. Trump. Se sanoi niinku, että pystynks mä siihen, onks sussa se, mitä se vaatii. Se suoraan sanoi mun naamaan, että mä olin mukana ysiluokalla ja kymppiluokalla ei tule ole pätkääkään helpompaa. Meillä on pitkiä päiviä, me käydään kappaleita tosi nopeasti ja se ei tule ole helppoa. Ja tää kymppiluokan, tää Stadin ammattiopiston henkilö sanoi mulle, että jos sä jatkat samalla lailla, niin se on vaan vuosi tuhlausta sun elämästä jälleen kerran. Että ei ole mitään järkeä tulla kymppiluokalle, vaan istuu taas vuosi tuhlaantuu. Ja mä olin tosi kiitollinen siitä mahdollisuudesta. Mä sanoin sille opettajalle puhelimessa, että mä yritän kaikkeni, mä haluan tosi paljon lukioon, mä teen mitä se vaatii. Ja mä sain sitten sähköpostiin, että mut on hyväksytty Stadin ammattiopistoon kymppiluokalle. Ja se oli tosi jännittävää. Mä muistan, mä kerran itkin mun vanhempien edessä, kun mä olin siellä, että mä en pääse lukioon. Ja ei siinä mitään, se oli tosi surullista. Mutta mä menin sitten kymppiluokalle. Siinä oli taas ne perustutustumiset, että minkälainen se koulurakennus on, millä tyylillä me opiskellaan ja näin poispäin. Kymppiluokalla opiskelu oli tosi paljon samanlaista, minkälaista opiskelu on lukiossa. Ja mitä mä hyödyin tästä oli se, että kun mä sitten menin kymppiluokalta lukioon, niin mä osasin jo käyttää tietokonetta lukiotarpeisiin. Mä osasin jo käyttää abittia ja niin kuin mä osasin näitä lukiojuttuja paljon paremmin kuin tyypit, jotka tulee suoraan ysiluokalta lukioon. Ja se oli kymppiluokalla tosi iso juttu. Tän lisäksi meillä oli kymppiluokalla tosi hyvät ja motivoituneet opettajat. Kymppiluokan opettajat oli aivan parhaita. Mä kiitän oikeasti teitä todella paljon. Mä en usko, että te katsotte tätä videota, mutta jos joku tunnistaa nämä kymppiluokan opettajat Stadin ammattiopistosta, niin lähettäkää joku epäsuora kiitosviesti heille mun puolesta. Mä oon tosi kiitollinen heille, koska he halus oikeasti varmistaa, että me tullaan menestyä. Kymppiluokalla oli muutamia opiskelijoita, jotka ei vieläkään oppinut, ja ne sitten jäi siihen oravan pyörään
En tiedä mitä heille kävi, mä oon tosi pahoillani. Varmaan aika traaginen kohtalo, mutta oli esimerkiksi muutamia tyyppejä, jotka meni kymppiluokalta sitten amikseen, tai oli muutamia tyyppejä, jotka lähti jonnekin jopa ulkomaille, mutta mulla oli tähtäimessä se lukio siinä vaiheessa. Ja kun mä pääsin kymppiluokalta läpi, niin mulla oli 8,7 keskiarvo, joten mä olisin voinut hakea parempaan lukioon kuin Helsingin medialukio. Mutta mä halusin hakea Helsingin medialukioon, koska mä kuulin, että se oli Suomen suurin lukio. Ei Suomen suurin, vaan Helsingin suurin lukio Suomessa tai Helsingissä. Ja mä halusin olla semmoisessa isossa lukiossa. Ja se oli tosi mahtavaa aikaa Helsingin medialukiossa. Mä olin siellä vuoden. Tämän jälkeen mä siirryin vähän parempaan lukioon, Mäkelärinteen lukioon, jonne vaaditaan vähän kovempaa keskiarvoa. Siellä mä opin, että kovemmissa lukioissa on yleensä opiskelijoita, jotka opiskelee kovempaa, mutta se ei tarkoita sitä, että ne parhaimmat opiskelijat olisi parempia kuin Helsingin medialukion parhaat, eikä ne huonoimmatkaan opiskelijat ole huonompia kuin Helsingin medialukion huonoimmat opiskelijat, vaan ainoastaan se keskitaso Mäkelärinteessä on vähän korkeampi kuin Helsingin medialukiossa, mutta se ei tarkoita sitä, että ne parhaat olisi mitenkään eri tasoisia. Esimerkiksi jos mä olisin Helsingin medialukiossa ja mun tarkoitus olisi olla paras ja parhaiten menestyvä opiskelija Helsingin medialukiossa, niin mä todennäköisesti pystyisin haastamaan jopa Ressuun lukion parhaita, koska parhaat on parhaita. Se on vaan fakta. Ja se keskiälykkyysosamäärä voi vaihdella tosi paljon, mutta parhaat ja huonoimmat pysyy aika samoilla linjoilla. Oli koulu mikä vaan. Mutta joo, kymppiluokalle kiitokset, koska tämän kaiken takia mä sitten pääsin lukioon. Ja no, te tiedätte, nyt mä oon selittänyt jo aikaisemmissa podcast-jaksoissa mun tarinaa, mutta medialukiosta vuoden jälkeen mentiin Mäkelärinteeseen ja sieltä sitten vaihdettiin myöhemmin Eiran aikuislukioon. Ja mä oon nyt siellä vielä nyt syyskuun valmistumiseen asti ja sen jälkeen mä lähden suoraan Lontooseen opiskelemaan Biomedical Sciences BSc-tutkintoa. Ja tässä loppuun mä haluan vielä kertoa teille, että tää podcasti jää nytten viikon tauolle, koska mun kurkku, nenä ja kaikki on ihan tukossa. Mä koitan kuvaa jaksoja, jos mä pystyn, mutta seuraavissa jaksoissa, jossain seuraavassa jaksossa, mulla pitäisi nyt olla sitten mikrofoni käytössä. Kuka tietää, ehkä mä saatan kuvaa jonkun vlogin siitä, kun mä lähden jonnekin verkkokauppa.comiin ostaa vähän mikrofonin ja tälleen. Mutta hei, kiitos kaikille, kun te katsoitte tämän videon. Ja mä oon pahoillani siitä mun edellisestä podcast-jaksosta, missä mä puhuin Donald J. Trumpista ja kaikista tämmöisestä aika ääriajattelusta. Mutta ne ei ollut mitään valheita, vaan mä kerroin, mitä mun sydän sanoo. Ja mä oon vielä nuori, mä voin olla väärässä, mutta toi on se, mitä mun sydän sanoo. Ja sillä mennään eteenpäin, ainakin toistaiseksi. Mut hei joo, kiitos kun katsoit tätä videon. Nähdään viikon päästä uusissa kuvioissa.